Mä kerroin viime videolla, että mä aion tehdä Vellan huoneessa vähän sisustusuutuuksia, vaihtaa tapettia ja sit mä etin tohon meidän makkarin ja tähän Vellan huoneen väliin uutta ovea. Ja sit mä oon ostanut vähän jotain pieniä sisustustavaroita. Tää huone on siis niin kun Vellan huone, missä on silloin vaatteet ja missä se nukkuu. Ja täällä on se leikkikeittiö, mut sillä on erikseen vielä sitten tommonen leikkihuone, missä on sitten kaikki sen junaradat ja autot ja puputalot ja pukukylät ja semmoset. Mut nyt mä järjestäisin niinku tämän huoneen ensin sitä leikkihuonetta. Ja mä oon ostanut sille jotain niinku mistä mä tykkään, nyt tämmösiä puujuttuja, mihin se voi laittaa kyniä ja sitten piirustusvihkoa ja pari tällaista puulaatikkoa, mihin voi järjestellä. Mä oon ostanut vaan kaikkea, mikä mun mielestä on näyttänyt kivalta. Mulla ei oo ollut mitään semmoista niinku tavallaan tarkoitusta näille käteen. Mä tiedän, mitä mä näihin laitan. Mut ne oli vaan muista niin ihanan näköiset, niin mä ajattelin, että ne sopii varmaan tohon kaappiin, niin sellaiset. Ja sitten mä löysin sieltä Soukin navetasta, mikä on aivan ihana paikka, mutta se lopettaa, sääli. Se on nyt niin kuin, oliko se nyt viikonloppuna viimeistä kertaa auki. Mä en tiedä, milloin tää video teille tulee, että onko se sitten enää auki, mutta se oli aivan ihana paikka, niin mä löysin sieltä ihanan yöpöydän. Ota. Tää on nyt kahdessa osassa, mutta siinä on silleen, että toi tulee seinäänkin. Sitten siinä on kiskot ja siihen tulee tämmönen yöpöydän laatikko. Mun mielestä oli väriltänsä ihana ja tuliltänsä ihana. Mä tykkäsin tästä tosi paljon. Niin sitten mä ostin tän sieltä. Ja se oli oikeasti tosi edullinen paikka, että ei jäänyt paljon tällekään hintaa. Ja mä oon yrittänyt etsiä nyt niin kuin käytettynä ja vanhaa. Ja olen onnistunut tekemään monta hyvää löytöä vanhana, mutta jotain mun on pitänyt hankkia uutena. Esimerkiksi nämä Vellan sängyn tyynyt, niin nämä mä hankin uutena. Mutta nyt mulla olisi vielä se tapetin etsintä ja sitten mun pitäisi piirtää joku semmoinen suunnitelma, että miten mä muuttaisin täällä järjestystä, että mihin mä laittaisin, kun täällä ei hirveästi ole vaihtoehtoja, miten noita huonekaluja voi sijoitella, koska tuossa toisen seinällä on tommonen avoin vaatekaappisysteemi, niin sit mulla on vaan tässä, kun tuossa on oviaukko ja sit toisella puolella on ikkunat, niin se vähän rajoittaa, mutta mä ajattelin, että mä nyt piirrän hahmotelman ja katson, että miltä se näyttäisi, että pitääks mennä näin ne huonekalut. Saatan ehkä vaihtaa vielä paikkain, että mä laittaisin keittiönkin tähän nurkkaan ja sängyn tuolle toiseen nurkkaan, mutta mä teen nyt suunnitelman. Tässä on tää Vellan keittiö ja se on ollut tässä paikkaa nyt, niin kun mä oon laittanut jo tähän kaikki noita liitutaulua ja tuota taulua, niin mä en ehkä raaskis siirtää tätä pois tästä. Mä ajattelin, mä kokeilisin niin, että jos mä siirtäisin ton ruskeen ison kaapin tohon seinälle, missä on toi tapetti, mistä mä en kauheasti pidä, se samalla vähän peittäisi sitä, niin mä siirtäisin sen siihen ja ehkä sängyn sitten tähän. Mut mun pitää kokeilla, koska mä yritin hahmotella paperille, mut ethän sä nää paperilla, se ei tunnu yhtään samalta kuin se, että ne olisi sitten niinku livenä siirretty, niin mä ajattelin, mä kokeilen nyt vähän siirrellä noita huonekaluja. Katsotaan, mikä sopii mihinkin. Voi olla, että tää muuttuu vielä monta kertaa, mutta kokeillaan. Mitä jos mä laittaisinkin tää sängyn tähän näin? Onko se ihan ylmä? En mä tiedä. Sitä skaappi tulisi siihen viereen. Sitten tähän jäisi enemmän tilaa. Mä kokeilen. Mä kokeilen, miltä se näyttäisi. Nää verhothan saa pois, näitä ei tarvi olla tässä, jos ei halua. Mun pitää käydä hakemaan mulle ruuvimeisselit, kun mun pitää irrottaa toi valasin ja hyllyseinästä. Ja sit siinä on semmonen yksi, missä roikkuu meillä mekko, niin mun pitää käydä hakemaan nyt tai etsimässä ruuvimeisseli. Tänne kyllä. Mä en nyt tiedä, miten mä tekisin. Pitäisikö mä tän, että tää sänky on niinku tässä ja kaappi pysyisi tossa ja keittiö olisi sitten tuolla? Vai siirtäisikö mä ton kaapin nyt sitten tohon noin, tolle seinälle? Sitten tähän voisi saada vaikka jonkun kivan lukunurkkauksen noiden verhojen väliin tai... En tiedä. Pitääkö kukentuoli laittaa tuon takaisin? Ai mitkä? Kukentuoli. Joo, nukentuolit voidaan laittaa kohta. Äiti vähän siirtää noita huonekaluja, sit voidaan laittaa. Äiti, siitä pitää ottaa tämä pois. Aha. Kun siinä on teetä täällä näissä kupissa.
sitten me päätettiinkin, että me mennään hakemaan tai katsomaan niitä tapetteja tässä välissä sillä aikaa, kun se akkuporakone olettaa, niin me käydään katsomassa maaleja tai tapetteja. Mä en vielä tiedä, kumman mä tekisin, että maalaisiksi mä tuon. Kun tapetti on aina, kun siinä on kuviota, niin siihen kyllästyy hirveän nopeasti, helposti, varsinkin kun on tämmönen kuin minä, niin siihen kyllästyy. Mä ajattelin, että se voisi olla myös ihan kiva, jos ton seinän maalais kokonaan, että se olisi samanvärinen niin kuin toi alaosa ja yläosakin. Niin mä ajattelin, että me mennään katsomaan nytten niitä maaleja ja tapetteja ja katsotaan, mihin me päädyin. Tapetteja joutuisi muuten odottaakin niin kuin useamman päivän, niin maalin saisi heti. Mä en tiedä. Katsotaan. Mennään ostamaan. No, nyt me tultiin kotiin ja mä päädyin maaliin, koska mä löysin eka ihanan tapetin, mutta se oli valokuvatapetti, niin se oli niin kuin määrämitoissa ja se oli 2,65, jos mä oikein muistan, niin sen korkeus ja meillä on huonekorkeus yli 3 metriä, niin se ei sopinut. Ja niin sitten mä otin tämmösen vaihtoehdon, mutta mä otin myös maalin. Mä ajattelin, että mä maalan ihan tumman vihreällä sen, missä on nyt se pinkki kohta, ja sitten siihen alas kermanvaaleeta se alaosa, ne listat. Ja sitten mä katson, miltä se näyttää ja sopiiko sitten sinne takaseinälle tää tapettikaveriksi. Jos ei, niin sitten mä en sitä tilaa, sitten mä etin jonkun muun, mutta nyt mä ajattelin tänään jo alkaa maalaa niitä vihreitä asia. Mä en tiedä yhtään tuleeko, mitä tästä tulee. Mun jotenkin mä oon kaivannut pitkään sinne jotain semmosia tummempia sävyjä, mitkä tekis, kun se huone on aika iso ja avara. Ja sit kun sillä on jotain tummaa seinää, niin se tekee siitä vähän semmosen, miten mä sanoisin, niin kun, se on semmonen lämpimämpi, ei lämpimämpi. Se on vähän semmonen kodikkaampi. Joo, mun mielestä siitä tulee vähän kodikkaampi, kun siinä on tommonen tumma seinä. Niin, katsotaan miltä se näyttää. Eka mietin, että mä olisin tehnyt sen koko seinän, että se olisi ollut se alaosakin samalla värillä. Mutta koska tää on niin tumma sävy, niin se voi olla ihan kiva, että siinä on se valkoinen alaosa. Niin, katsotaan. Nyt mun pitää vähän vaihtaa vaatetta ja sit ruvetaan maalaamaan. Noin, nyt on seuraava aamu. Mä eilen maalasin 3 kerrosta tohon seinään ja musta siitä tuli tosi kiva ja hyvin peittävä. Se riittää nyt. Mä kokeilin jo vähän niin kun laittaa näitä huonekaluja paikoilleen. Mä ajattelin, että mä pitäisin näin, että kun mä en tykkää siitä, että kun huonekalut monesti laitetaan silleen, että kun on huone, niin kaikki vaan näin reunoilla, niin mä kaipaan semmoista, että aina joku tulee vähän niin kuin ulos, että se luo semmosia omia pieniä lokeroita tavallaan siitä huoneesta, varsinkin kun on iso ja aika avarahuone, niin se tekee siitä kodikkaamman, kun sitten niitä on vähän niin kuin näin päin, eikä kaikki vaan mene ihan reunaan myöten. Niin musta tästä tuli kiva tämmönen niin kuin tavallaan makuhuone nurkkaus. Ja tapetti tulee tuohon, koko tää päätyseinä, mikä tässä on takana, niin siihen muu tulee tapetti ja siihen mä tilaan tällaisen tapetin. Mut siinä toimitusaika kestää, se näkyy jo nurkasta, mä aloin vähän repimään sitä vanhaa tapettia pois, mutta en oo vielä saanut revittyä sitä, koska mä halusin kokeilla, miltä noi huonekalut näyttää. Nyt mulla ei oo kiirettä senkaan, koska toimituksessa kuitenkin kestää, että saa tän tapetin. Mä halusin kokeilla vähän jo järjestellä, niin sit on ihan helppo vaan niin siltaa vähän pois seinästä noit huonekaluja ja sit lyödä tapetti seinään. Tämmönen tästä nurkasta nyt tuli. Mulla on vielä, mä otin tommosen, ootas mä näytän. Mä kävin hakemaan meidän tuolta varastosta. Meillä on vanha tämmönen Singerin ompelupöytä. Mä ajattelin, että tää sopisi Venlalle hyvin piirustusperäksi. Tässä on tämmönen lokeri, mä en ole vielä tyhjentänyt tätä, täällä on vielä kaikki vanhat tavarat, mutta tässä on tämmönen lokerikko, missä mihin voi laittaa vaikka jotain pyyhekummeja tai jotain sellaista. Ja sitten tää on vähän tämmönen klenkku tää pöytä, koska täältä nousee sitten toi se ompelukone. Mites tää toimikaan? Osaanko mä käyttää tätä? Näin. Ylös, niin täältä nousis tää ompelukone. Noin, mutta tietenkään Venla ei sitä ompelukonetta käytä. Mä käytän tätä pöytänä. Tää on aika painava. Se saa olla siellä alla, se ei haittaa siellä mitään. Sitten. Niin sit mä laitan tän tähän päälle. Sitten tässä voi piirtää, että sit se ei keiku. Ja sitten mä laitoin tähän tämän laatikoston. Sitten tänne voi laittaa vaikka tussit ja puukynät ja
vaikka jotain liivottimia ja sellaisia tai askarteluhileitä. Ja tähän seinälle tulee sitten tää tapetti. Mä haluaisin ehkä tähän jonkun valasimen, jonkun pöytälampun löytää. Mulla ei ole varmaan mitään valmista kotona. Pitää vielä katsoa ulkoa, onko mun siellä mitään semmosia, mitä mä kelkuttaisin tähän. Mä haluaisin, että se olisi ehkä semmonen messingin värinen tai sitten ehkä puujalka. En tiedä. Tää Venlan keittiönurkkaus mä luultavasti pidän suht samanlaisena. Tähän seinälle siis on tulossa se tapetti. Sitten se tulee näitten taakse. Tuon mä kyllä haluan ottaa tuot pois siinä. Enää tonne sovi. Mun pitää vähän poistaa. Täällä on ollut hyllyjä ja semmosia, niin noita ruuveja. Ja paikkaa sitä seinää sitten vielä ennen kuin me tapetoidaan, niin pakkeloida vähän sitä seinää. Mutta tässä mä en muuta varmaan tee. Mulla uusi pöytäliina on Venlalle. Ja sit mun pitäisi korjata, kun tää tuoli on ollut korjauksessa, niin mulla on vielä tästä kangas irti täältä takaseinästä. Mun pitäisi se laittaa vielä nitojalla kiinni. Ja niin. Onko tässä nyt jotain muuta, mitä mä voisin tehdä? Tässä mä en tykkää yhtään, kun tällä seinällä on semmonen lasikuitutapetti. Se on tosi vaikea poistaa. Meillä itse asiassa on tämän tapetin alla myös sitä lasikuitutapettia. Ja se on oikeasti tosi vaikea saada irti. Niin sen takia just tähän päälle on tapetoitu sen lasikuitutapetin päälle, koska se on niin vaikea poistaa. Niin olisi helpompi melkein levyttää nämä seinät uusiksi, jos sen haluu pois. Mutta en mä nyt tiedä, ei sitä ikkunaseinä niin paljon häiritse. Tähän mä kaipaisin jotain uutta, mutta en tiedä mitä. Tähän pitäisi tehdä semmonen menu, että olisi ruokalista tämmöisessä kehyksessä, niin pitäisi se tehdä. Mä voisin tulostaakin ehkä sellaiselle hienolle ruskeille paperille. Mutta tästä tää on niin, meillä tykkää niin leikkiä tässä keittiössä, että tätä mä en halua muuttaa muuten mitenkään. Täällä on siis kaikki remppatavarat vielä mulla ihan levällään, mutta siis tässä on nyt tää nurkka. Sitten tulee tää pöytä. Ja sitten on Venlan keittiö. No nyt ainoat ne valmiit täällä. Muuten pitää vielä järjestellä. Ja tässäkin mä luulen, että mä vähän muutan kaapin sisältöä. Mulla on pari puulaatikkoa, mitä mä sinne lisäisin. Ja nyt mun pitää lähteä tilaa se tapetti. Ja palauttaa toi mun näytepala sinne värisilmään. Stars come to shine.